Terve! Olen Kaarle Vänamo, ClimbStationin keksijä. Esittelen nyt, miten laite toimii. Valitse sopiva taso ja kiipeä seinälle. Kiipeily alkaa automaattisesti, kun olet riittävällä korkeudella. Laitteessa on 4 valotunnistinta, jotka seuraavat liikkeitäsi. Mikäli olet alhaalla, laite hidastaa tai lopulta pysähtyy. Ja jos kiipeät nopeammin, laite lisää myös vauhtia. Pysyt siis aina sopivalla ja turvallisella korkeudella. Se lämmin tulee. Kosketusnäyttö opastaa ja näyttää suorituksesi tasan. ClimbStation ei vaadi ohjaajaa, turvavaljaita tai välttämättä edes ajanvarausta. Kiipeilytaitojen kehittäminen ja harrastuksen aloittaminen ei ole ikinä ollut näin vaivatonta kuin se on nyt. ClimbStation on suomalainen tuote ja kiipeilylaitteella on myös äärimmäisen hauskaa. Kysy Joyride Games Oy:stä lisää.